Hei ja tervetuloa takaisin. Uudet katsojat, niin olen tosiaan Inge Nieminen ja juonnan tässä Markku Valkaman kanssa tätä tilaisuutta. Ja nyt me ollaan päästy sitten jakamaan arkea ja sitten myöskin nauttimaan jouluruuasta. Minun ensimmäinen jouluateria, niin tämä on ihan tämmöinen merkittävä pyrstö tässä. Mutta päästään eteenpäin. Tervetuloa. Meillä on tänään täällä seuraavaksi vuorossa Pirkanmaan hyvinvointialueelta osastohoitaja Riina Santalan terveiset lapsuuden rakentajat johtamiskoulutuksesta. Tervetuloa, Riina. Kiitos Inge alustuksesta aiheeseen ja kiitos Perhekeskusfoorumille ja Maakunnalliselle Perhekeskusverkostolle ohjausryhmineen, että ollaan saatu käyttää aikaa vähän haastamiseen ja johtamisen näkökulmasta asian esille tuomiseen. Meillä on täällä tällä mun omalla vennekunnalla kysymys, jolla me johdatellaan tässä meidän omassa johtamisessa ihmisiä eteenpäin, että mitä sun leiväheiton jälkeen alkaa tapahtua. Tämän esityksen aikana tämä aihe selviää vähän vahvemmin, mutta ensinnä seuraavalla dialla vähän kerrotaan siitä, mitä ITLA tekee pääsääntöisesti. Saa vaihtaa diaa. Joo, hiukan ITLAsta esittelyä, eli itsenäisyyden juhlavuoden lastensäätiö ITLA on noin minun ikäiseni. Ja tarkoituksena on edistää ja tukea Suomessa asuvien lasten ja lapsiperheiden hyvinvointia, yhdenvertaisuutta ja asemaa sekä hyvää tulevaisuutta. ITLA voi edistää ja tukea myös vanhemmuutta sekä lasten kasvuoloa ja kasvatusta, ja toiminta muodostuu seuraavista kokonaisuuksista, eli kasvun tuesta, yhteisövaikuttavassa johtamiskoulutuksessa sekä samalla viivalla ratkaisuja lapsiperheköyhyyteen ohjelmasta. Lisäksi on lukuisia tutkimus- ja yhteistyöhankkeita, joissa ITLA on mukana. Sitten tämä johtamiskoulutus, jossa itsekin olen mukana, jossa ollaan nyt sitten haastamassa meidän kaikkia pirkanmaalaisia toimijoita, on tällaista pitkäkestoista johtamiskoulutusta, jossa vahvistetaan ihmislähtöistä ja metataitoista johtamista ja erityisesti se, mistä tänäkin aamuna ollaan paljon puhuttu, eli yli sektorirajat ylittävää ekosysteemin rakentamista. Osallisuus ja erityisesti uudistumiskyky on keskiössä näissä lapsuuden rakentajat johtamiskoulutuksista. Ajatus siitä, että lasten, nuorten ja perheiden hyvinvoinnista huolehtivassa yhteiskunnassa tarvitaan taitavaa johtamista, joka auttaa toimijoita ylittämään sektorirajoja ja organisoitumaan ketterästi sekä rakentamaan luottamusta ja osallisuutta. Me ollaan erityisesti tässä hetkessä, kun meidänkin oma hyvinvointialue on nyt muutamia vuosia toiminut, niin ollaan tällaisessa hetkessä, jossa mekin tehdään jollain tapaa paradigman muutosta ja halutaan siihen joukkoon kaikkia kutsua mukaan. Me ollaan tällaisena venekuntana purjehduksella 4, eli meitä aikaisemmin kursseja on ollut 3 ja varmasti Pirkanmaan verkostosta löytyy muitakin johtajia, jotka koulutuksen on käynyt. Mutta tämä tällä kertaa on suunnattu tulevaisuuden johtamispotentiaalin kasvattamiseen ja tällä ITLAkin haluaa omalta osaltaan turvata sitä lasten ja nuorten ja perheiden tarpeista lähtevää laadukasta päätöksentekoa ja palvelujen johtamista. Ja erityisesti tulevaisuuden Suomi on näkökulmana ja siitä tämä tulevaisuuden suojeleminen on kaikkinensa lähtenytkin. No miksi sitten tulevaisuuden suojelijat? Tämä sanaleikki on oikeastaan lähtöisin siitä, että me ajatellaan, että tulevaisuutta suojelevat teot voivat olla monenlaisia. Ne voi tapahtua siellä perhepiirissä,
omassa lähiympäristössä, työpaikalla, kotikunnan alueella tai valtakunnallisesti tai jopa ihan globaalisti. Tulevaisuutta suojelevan teon näkyväksi tekeminen on tärkeää, sillä se havahduttaa meitä huomaamaan, että tulevaisuuden suojeleminen onnistuu meiltä kaikilta ja kannustaa lähipiirissämme toimivia henkilöitä toimimaan samoin. Me puhutaan esimerkillä johtamisesta ja erityisesti sen vuoksi, että me ollaan ajateltu, että hyvällä menee tässä ajassa vähän huonosti. Se jää vähän jalkoihin eikä tule niin näkyväksi, mutta me tiedostetaan se, että jokaisessa lähiympäristössä, missä me toimitaan, niin näitä hyviä tekoja tapahtuu, mutta en tiedä kuuluuko meidän toimintaan tai kulttuuriin sitten taas se, että me vähän ehkä nostettaisiinkin sitä hyvää tekemistä framille ja jollain tavalla läpäistäisiin sitä omaa tekemistämme muiden esimerkiksi, niin sitä me toivotaan, että jatkossa tehtäisiin vahvemmin. Olennaista on, että teon julkaiseminen tavoittaa ne henkilöt, jotka haluaa itse haastaa mukaan suojelemaan lasten ja nuorten tulevaisuutta. Me ajatellaan, että tulevaisuuden suojelijat on kasvava joukko, joka tekee arjessaan lasten ja nuorten tulevaisuutta suojelevia tekoja sekä haastaa omassa vaikutuspiirissään toimivia henkilöitä toimimaan samoin. Jokainen voi olla tulevaisuuden suojelija ja jokainen voi johtaa tulevaisuutta suojelevaa ajattelua ja johtamista. No mistä tunnistaa tulevaisuutta suojelevan teon? Me ollaan niitä jo tunnistettu tässä osana tätä prosessia ja nyt voidaankin ehkä vähän siellä miettiä, että mitä näistä teet jo yksilönä tai työsi kautta, mihin voisit panostaa seuraavaksi ja mitä muita tunnusmerkkejä nostaisit esiin. Tänne on nostettu esimerkiksi kuulemista, läsnäoloa, kannustamista, kiittämistä, välittämistä, lapsivaikutusten arviointia päätöksenteossa, ennaltaehkäisyä, kohtaamista, rajojen asettamista ja kunnioittamista, lapsibudjetointia, huomaamista, juurisöiden tuntemista, puuttumista, mukaan ottamista, tiedolla johtamista, leikkiä, lähimmäisen rakkautta, toisin tekemistä, kehumista, tiedostamista, huolehtimista ja yhteisöllisyyttä. Nämä on vain joitakin, te tiedätte niitä lisää. Tunnistakaa näitä erilaisia teemoja, jotka suojelevat sitä lasten ja nuorten tulevaisuutta. Teot voi olla monenkokoisia ja sitä teon näkyväksi tekemistä voi tapahtua tekijälleen sopivalla tavalla. Esimerkiksi lehden palstalla, sosiaalisessa mediassa, TV-lähetyksessä tai vaikka työpaikan kahvipöydässä. Olennaista on, että teon julkaiseminen tavoittaa ne henkilöt, jotka haluaa itse haastaa mukaan suojelemaan lasten ja nuorten tulevaisuutta. Me ollaan tehty tämä haaste leivänheiton muotoon. Tuolla näkyy tuollainen logo, missä on 5 tuollaista kehää. Jokainen meistä on joskus heittänyt kiven veteen, eikö vaan? Nähnyt sen väreet. Ja kun me heitetään leipiä, niin näitä väreitä syntyy aina enemmän ja enemmän. Ja mitä se tarkoittaa silloin, kun leiväheittäjiä on mukana? Monta tulevaisuuden suojelijaa. Me halutaan, että tehdään yksi lasten ja nuorten tulevaisuutta suojeleva konkreettinen teko. Tuodaan se näkyväksi, haastetaan mukaan omat verkostot ja verkostot haastavat mukaan taas omat verkostonsa. Näin tulevaisuutta suojelevat teot lisääntyvät. Sitten me voidaan vähän ajatella tulevaan, mitä sun oman leivänheiton jälkeen tulee tapahtumaan. Mitä tapahtuu, kun hyvä kasvattaa verkostoansa ja nämä hyvät teot tulee enemmän näkyville. Mä en tiedä sitä puolesta, mutta mä todella toivon, että näitä tekoja alkaa hiljalleen tulemaan näkyviin. Jos haluaa niitä sosiaalisessa mediassa näyttää muillekin ja erityisesti ehkä niin, että mekin täällä tulevaisuuden suojelijoiden verkostossa näitä nähdään, niin voi käyttää hashtagia tulevaisuuden suojelijat.
Me jaetaan myös tunnustuksia. Ja tässä on siitä esimerkki. Hämeenlinnan kaupunki on saanut omalla toiminnallansa viimeksi tällaisen tunnustuksen ja toivottavasti saadaan niitä lukemattomasti vielä jakaa ensi vuoden aikana. No keitä täältä löytyy täältä verkoston takaa käynnistäjävaiheesta? Mä oon sanonut, että meiltä löytyy jokaiselle jotakin. Me aika paljon mietitään sitä, että kenellä on aina puheet mistäkin asiasta ja ehkä ammattilaisten joukossa tullaankin sieltä substanssista käsin, niin ollaan mietitty niin, että jos joku haluaa sparrausapua, niin luulen, että meidän joukosta joku aina jollekin löytyy. Jaan on apulaisrehtorina valtion koulukodeilla, Hanna-Maria luokanopettajana Lahden kaupungissa. Maalin on lastentautien erikoislääkärinä ja Riina Niutanen ohjaavana opettajana Valterissa. Itse olen osastohoitajana täällä Pirhassa. Ja ollaan ajateltu niin, että meiltä saat myös sparrausapua, jos mietit, että miten tätä asiaa lähestyisi ja millä tavalla meidän oma hyvä tekeminen kannattaisi tuoda näkyväksi, niin me ollaan annettu muutamia sellaisia ehdotuksia, että missä erityisesti kannattaisi olla yhteydessä. Ja Jaan on antanut tällaisen kuvauksen itsestään, että voit olla yhteydessä, jos kaipaat sparraajaa oire- ja juurisyyn erottelussa tai sinua askarruttaa verkostosi tehottomuus. Mä tykkään työskennellä verkostojohtamisen äärellä ja oppia siitä itsekin, että miten hyvin jo jossakin toteutetaan sitä. Haluan olla kuulolla ja erityisesti ehkä siinä tulevaisuusajattelussa voisin olla mukana auttelemassa. Hanna-Maria korostaa leikkiä, niin kuin tässä alustavat puhujatkin puhuu siitä hassuttelun merkityksestä, niin aina kun lasten kanssa tehdään töitä, niin jos haluat leikkikaveria ja haluat edistää lasten ja nuorten heidän parissaan toimivaa aikuisten välistä yhteyttä rakentavalla keskustelulla, niin voit olla yhteydessä Hanna-Mariaan. Maalin voi olla yhteydessä, jos haluaa pohtia, miten voimme keskittyä lapsen hyvinvointiin sekä fyysisesti että henkisesti erilaisissa monimutkaisissa tilanteissa. Ja Riina sitten, jos haluaa kehittää yhteisönsä kohtaamisen vuorovaikutuksia tuen näkökulmasta. Ihmetellä yhdessä ja etsiä uusia reittejä toivottuun päämäärään. Mä toivon, että tämän haastamisen jälkeen jollain tavalla tulevaisuutta suojelevien tekijöiden joukko kasvaa ja erityisesti otatte tästä haasteesta jotain mukaan sinne omaan toimintaan. Nettisivuilta lisätietoja ja kuvat voi ottaa myöskin sieltä käyttöön ja toivottavasti tavataan vielä yhteisen työn äärellä. Kiitos. Kiitos Riina tästä haasteesta. Tämä on mielenkiintoista, että tulee väkisinkin aina mieleen, että toki tämä on ammattilaisten ja muisten, mutta sitten tämä vanha että kyläyhteisö kasvattaa ja muu, mutta mulle tuli tämmöinen, en tiedä osuuko tähän yhtään oikein, mutta mietin siitä just, että vanha viisaus siitä, että meretkin syntyy pienistä puroista, niin jotenkin tuli vääjäämättä mieleen tuossa, kun sua kuunteli. Eli mitä enemmän lähtee ihmisiä mukaan ja tekee tätä ja niin sitä enemmän sitä arjen pienien palojen hyvyyttä tulee sinne mukaan. Ja sitten jonain päivänä me huomataankin, että me ei edes tunnisteta sitä, että me ollaan ihan täynnä hyvyyttä. Uskotaanko me näin? Joo. Niin kuin sanottu, niin monen kokoista tekemistä tarvitaan. Joo. Voi olla ihan arkista, joka päivästä, mitä me tehdään, mutta mitä me ei enää hyväksi riittävällä tavalla huomatakaan. Se oli just se, että se tunnistaminen, se, että mikä on hyvää, niin se taitaa olla välillä vähän niin kuin osalla ainakin kadoksissa, että he tekee sitä ja muu, mutta he ajattelee, että no vähän ehkä tamperelaisittain, että ei tehdä tästä nyt numeroa. Se on joku semmoinen asia. Kiitos sulle Riina paljon.